Tervehdys painonnoston ystävät, se on sunnuntai taas ja taas kertoillaan vähän asioita, mitä tällä viikolla on tapahtunut ja tehty. Nyt viikonloppunahan oli Etelä-Suomen mestaruuskilpailut. Itse en valitettavasti päässyt sinne paikalle, olin kouluttautumassa, sanotaanko näin, tuolla metsäreissulla, tietäjät tietää. Mutta seurailin kuitenkin siinä aina sitten väleissä, kun ehdin, niin että mitä siellä kisoissa tapahtui. Siellä mainittakoon heti, että Janette Ylisoini tempas 110 kiloa ja työsi 131 kiloa. Ja täytyy sanoa, että melkoisen kunnioitettavia rautoja, isoimmat raudat Suomessa ikinä. Ja lupaa oikein hyvää tonne MM-kisoihin siinä mielessä, että Janettehan on oikein loistavassa kunnossa, ennätyskunnossa. Ja tietysti siellähän tehtiin paljon muitakin hyviä tuloksia. Vielä en ole tuloksia ehtinyt niin paljon kattoon, siis justiin lähdin tästä ajeleen paikan päältä kotiin, mutta tutustutaan niihin nyt vielä tarkemmin, kun ruvetaan niistä juttelemaan sen enempää. Mutta Pohjoismaiden mestaruuskisat on tulollaan ja sinne on nyt ilmoittautuminen jo päättynyt. Nostajat, jotka ovat olleet halukkaita, sinne on ilmoittautunut Suomisportissa ja nämä Etelä-Suomen mestaruuskilpailut oli viimeinen näyttökilpailu sinne. Eli nyt on siis näytöt annettu, joukkue on pistetty paperille ylös ja en ole vielä käynyt katsoa liiton sivuilla, että onko sinne ilmestynyt joukkuetta vai ilmestyykö se sitten todennäköisesti vasta huomenna, koska on sunnuntai kuitenkin ja ihmisillä on viikonloppu. Mitähän niistä Pohjoismaiden mestaruuskisoista vielä? No, tällä viikolla on ainakin vastaillut jonkun verran kyselyihin koskien näitä kilpailuita. Osan kysyjistä on ohjannut joko toimistolle tai osan sitten Kukkosen Juhalle. Juha ja Eskelisen Juha-Matti on hyvin ansiokkaasti hoitanut tätä Pohjoismaiden mestaruuskisa-projektia. Itse on ollut siinä vähän enemmän tämmöisenä joomiehenä taustalla ja sitten tosiaan vastaillut kysymyksiin, mutta nekin kisat siis on tuloillaan. Ja tuloillaan on ensi viikonloppuna myös maajoukkueen leiri. Sinne on jo nostajat ilmoittautunut. Ja taisi olla 15 urheilijaa, jos en nyt ihan väärin muista, ketkä on leirille tulossa. Tervetuloa. Siellä on sitten kovat viimeiset treenit niillä, jotka lähtee MM-kisoihin, tai saattaa tietysti olla tämän leirin jälkeenkin vielä kovia reenejä, mutta mahdollisuus Suomen parhaiden nostajien kanssa treenata kovia treenejä ennen MM-kisoja. Ja mitähän vielä? No ehkä semmonen ajatus vielä tässä nyt, kun tämän viikonlopun oli tosiaan kouluttautumassa ja siellä oli paljon vapaaehtoisia kouluttajia ja kaikki me koulutettavat oltiin siellä vapaaehtoisesti. Ja näinhän se on yhdistystoiminnassa Suomessa, esimerkiksi painonnoston parissa seuratoiminta tai painonnostoliiton toiminta, niin sehän pyörii, voisi sanoa melkein vain ja ainoastaan, koska meillä on vapaaehtoisia. Jos se kaikki olisi palkattujen henkilöiden varassa, niin meillä ei olisi painonnostoa Suomessa. Tai urheilutoimintaa ylipäätään. Kaikki tuomarit on kisoissa vapaaehtoisesti, toimitsijat on siellä vapaaehtoisesti, jne. Niin se on kyllä ihan hyvä muistaa, että siinä vaiheessa kun kritiikkiä annetaan, ja mielestäni se on hyvä, että kritiikkiä annetaan, se on mahdollisuus kehittyä, niin sitä kritiikkiä antaessa on hyvä muistaa, että ne ihmiset on siellä vapaaehtoisesti. Monet tekee aika paljonkin siellä järjestöissä, esimerkiksi nyt siellä seuroissa ja liitoissa hommia. Ja monet on aika työllistettyjä, joten sekin on hyvä pitää mielessä, että välttämättä heillä ei ole niin paljon aikaa annettavaksi näille yhdistystoiminnan asioille kuin joidenkin asioiden täydellinen loppuun vieminen voisi vaatia.
Ja toisaalta taas sinne olisi kyllä hirveästi tarvetta lisäkäsille, eli jos tuntuu siltä, että on jotain asioita nyt vaikka liiton tai seuran toiminnassa, joita haluaisit parantaa tai kehittää, niin ja jos koet, että sulla itsellä siihen voisi olla annettavaa, niin ilmianna ihmeessä itsesi. Siellä kyllä varmasti otetaan päteviä ihmisiä tekeen, eikä tarvi olla ihan niin päteväkään ihminen. Kyllä otetaan varmasti, jos on vaan halua tehdä, niin tervetuloa tekee hommia. Näin 2 yötä 5 tuntia per yö nukkuneena, niin ei irtoa tän enempää tänään. Mutta palataan ensi sunnuntaina taas asiaan. Moro!